Hei hei ja tervetuloa tänne Arkkitehtuurimuseoon. Meillä on virtuaalikierros tiedossa tässä opastus. Mä olen Ovas Aapo ja tervetuloa näyttelyyn nimeltä Uno Uhlberg, Suomen viipurilaisen arkkitehti. Eli tässä on tämmöinen näyttely, joka käsittelee Uno Uhlbergin aika mittavaa uraa ja sitten toisena vähän niin kuin itseoikeutettuna päähenkilönä tässä näyttelyssä on myös Viipurin kaupunki, jossa Uhlberg on tehnyt suurimman osan elämäntyöstään. Ehkä voisi aloittaa siitä, että miksi meillä on tämmöinen iso näyttely Uno Uhlbergista, joka on ehkä semmoinen arkkitehti, joka ei välttämättä ole ainakaan suurelle yleisölle ollut ainakaan kauhean tunnettu. Uno Uhlberg on erityisesti ehkä sen takia kiinnostava arkkitehti, siis aika uniikki suomalaisessa mittakaavassa, että hän on varmaan yksi ainoista, ei tule mieleen niin kuin muita suomalaisia arkkitehtejä, jotka olisi liikkunut tyylisuuntien välillä niin kuin uransa aikana niin jotenkin jouhevasti kuin Uno Uhlberg teki. Eli hän aloitti siis niin kuin Jugendista, Art Nouveausta ja liikkuu 20-luvun klassismin kautta suoraan sitten niin kuin loppuurallaan modernismiin. Eli tämä on tämmöinen jotenkin, niin kuin, tämä näyttely ehkä sitten tekee koko tämän kierroksen ja keskitytään näihin Uno Uhlbergin töihin, mutta että ehkä hän on henkilönä tässä jotenkin mukana, koska Uno Uhlberg oli, hänestä ei hirveästi tiedetä, eli ei välttämättä niin kuin tiedetä, että minkälainen hän oli henkilönä, vaikka aikalaiskuvauksia kyllä on, mutta ne on aika semmoisia suotuisia, eli niissä on vähän ehkä semmoinen yltiöpositiivinen sävy, että hän on ilmeisen pidetty henkilö ollut, mutta ei ole vaikka kirjeenvaihtoa säilynyt ihan hirveästi. Mutta hän on ollut siis äärimmäisen tämmöinen aktiivinen kaupunkilainen ja kansalainen, eli Viipurissa syntynyt 1879 ja elänyt lapsuutensa siellä, ja sitten hän opiskeli Helsingissä vuosisadan 1800- ja 1900-luvun vaihteessa ja palasi Viipuriin sitten. Niin hän toimi kaiken maailman toimikunnissa ja lautakunnissa ja oli järjestöaktiivina ja oli kaupungin valtuustossa edustajana ja näin poispäin. Ja todellakin hänen niin kuin vaikutuksensa siis viipurilaiseen arkkitehtuuriin, Viipuriin kaupunkina ja viipurilaiseen rakennuskantaan ja siihen historian säilyttämiseen on ihan niin kuin aika kiistaton. Mutta ehkä niin kuin, koska me itse henkilöstä tiedetään, että hän tulee vähän sellainen siluettina mukaan tähän niin kuin, kierrokseen, niin meillä on täälläkin tämmöinen siluettikuva sitten Uno Uhlbergista tämmöisenä niin kuin, vähän niin kuin taustahenkilönä tietyllä tavalla näihin rakennuksiin ja näihin projekteihin, mitä tässä nyt esitellään. Eli meillä on tosiaan tässä näyttelyssä, tämä etenee tällä tavalla kronologisesti tuon Uno Uhlbergin elämän aikajannan mukaan. Ja sitten täällä seinillä on näitä pääkohteita, joissa esitellään vähän tarkemmin näitä rakennuksia ja sitä prosessia, ja sitten tässä keskellä salia on tällaisia vitriineitä, jotka sukeltaa sitten vähän tähän henkilön historiaan ja tavallaan niihin hänen kiinnostuksen kohteisiinsa ja ehkä semmoisiin tarinoihin enemmän, mitkä sitten on tämän uran aikana noussut esiin. Uno Uhlberg tosiaan opiskeli Helsingissä. Hän oli palliskelkainen viipurilainen, mutta siirtyi Helsinkiin opiskelemaan sitten arkkitehtuuria. Ja mikä on kiinnostavaa, niin hänen niin kuin tässä lopputyössään, jos me katsotaan vähän lähempää, niin tässä ei näy oikeastaan siis se opiskeluajan sitä, se oli semmoinen niin kuin, kansallisromantiikan oikein niin kuin ydinaikaa. Eli se on niin kuin erikoista, että miten hänellä on tullut sellainen tyyli sitten niin kuin näihin hänen suunnitelmiinsa tässä alkuvaiheessa, että niissä ei näy oikeastaan kansallisromantiikkaa mitenkään. Eli tässä näkyy tätä hänen piirustustekniikkaansa ja tätä aika taiturimaistakin piirtämistä. Tämä on tämmöinen koulurakennus, jota ei ole toteutettu. Niin esimerkiksi toi, että siis semmoisia elementtejä, mitä kansallisromantiikassa on perinteisesti tai niin kuin jotenkin tyypillisesti, niin on runsas semmoinen luonnonkiven käyttö, mikä ehkä viittaa jotenkin romanttisesti niin kuin keskiaikaisiin kirkkoihin tai johonkin muuhun sellaiseen, niin kuin semmoinen luonnonkivijalka. Niin tässä ei ole sellaista. Ja sitten toinen on tietysti nuo koristeaiheet, mistä on itse asiassa ehkä vähän paremmin tuossa toisessa piirustuksessa. Katsotaan siitä lähempää. Eli tässä on tosiaan näitä piirustuksia tästä Uno Uhlbergin diplomityöstä. Tässä on samassa nyt tästä, kun he teki opiskelutovereittensa kanssa matkan Vienan Karjalaan. Ja he tutki siellä sitten piirtämällä ja keräsi materiaalia niin kuin karjalaisesta koristemuotoilusta. Ja tekivät kirjan siitä sitten vuonna 1901, jossa on paljon Uno Uhlbergin piirustuksia ja näiden luonnosten pohjalta, niin kuin tässä näkyy.
Niin sen takia on mun mielestä niin kuin kiinnostavaa, että minkä takia hän ei sit ottanut tietyllä tavalla niitä, kun Vienankarjalakin on semmoinen niin kuin Kalevalan kehto tietyllä tavalla ja tämmöinen suomalaisen kulttuurin ja kansallisaatteen lähde ollut. Niin että miksi ne ei ole sit siirtynyt hänen tähän arkkitehtuuriinsa, että nämä koristeaiheet on vaikka paljon abstraktimpia ja tämä tyyli on vähän ehkä tämmöinen niin eurooppalaisempi, eurooppalaisempi jugendtyyli ehkä enemmän näissä. Niin se on niin kuin, toivottavasti nämä nyt näkyy siinä kuvassa, että miten tämä piirustusjälkikin on niin upeata, että tästä tulee kyllä esille se, että tässä on nämä katon, mä en tiedä onko tuo pronssikaton sävyjä ja noita paneeleita ja sitten kaikki ikkunaruudut ja muut on kyllä niin kuin upeasti tehty, että nämä on ilo katsoa. Ja tässä meillä on sitten tällainen vähän isompi installaatio keskellä tätä näyttelyä, missä on siis kaksi tämmöistä, tuossa menee videomontaasia ja valokuvia Viipurista. Ja sitten tässä alla on tämä iso kartta vuoden 30 Viipurin keskustasta. Ja siellä näkyykin nyt sitten, tämä on mielestäni ihanaa, että tässä tulee nyt tavallaan tämä viipurilaisuus tosi paljon esiin. Eli ehkä joku katsoja onkin käynyt Viipurissa ja saattaa olla jopa joku Viipurin fani siellä katsomassa. Mutta Viipurihan on siis niinku kaupunkina sellainen, että ensinnäkin siis Helsingistähän pääsee junalla nykyään Viipuriin siis ihan ujauksessa. Ja sitten, että jos tuutte niinku siis, tähän nyt on, niinku, että Helsinki on kartassa tavallaan tuolla päin. Ja sitten jos tuutte junalla ja tulee tavallaan Viipurin keskustaan tuonne rautatieasemaan, tässä nyt vielä vanha rautatieasema, joka oli Elina Saarisen suunnittelema hieno rautatieasema, jonka venäläiset pommitti sitten sodan aikana maan tasalle. Niin siinä kun tulee tuosta sillan yli, niin oikealla kun saapuu Viipuriin, niin näkyy Viipurin linna, joka ehkä näissä kuvissakin täällä aina välillä takana vilahtelee. Nyt siellä näkyy maakunta-arkisto. Ja mun mielestä maakunta-arkiston jälkeen, tässä näkyy sitten Uno Lubergin suunnittelemaan Viipurin taidemuseota siellä. Eli näitä katsotaan vähän tarkemmin tässä kierroksen aikana sitten näitä kohteita. Kiva nähdä tätä vanhaa videokuvaakin täältä. Ja tuossa on se vanha rautatieasema sitten, mikä on ollut tuossa keskustan pohjoispuolella, Salakkalahden toisella puolella. Viipurihan on siis 1200-luvulla perustettu sen linnan ympärille kasvanut niin kuin kaupunki. Ja kaupunkina siis erittäin kiinnostava, että mä en yhtään ihmettele, että Viipuriin liittyy semmoista nostalgiaa, mitä siihen liitetään, koska Viipuri on ollut siis ylivoimaisesti Suomen kaikkein kansainvälisin kaupunki. Et siellähän on puhuttu siis 4 kieltä ihan arkielämässä, että siellä on pärjännyt sekä Suomella ja Ruotsilla ja Venäjällä ja Saksalla ihan jokapäiväisessä elämässä. Et mä voin kuvitella, että millaista on ollut 20- ja 30-luvulla Viipurissa, joka on ollut niin kuin kaupan keskus ja yksi Suomen suurimmista kaupungeista. Yli 70 000 ihmistä ainakin asui silloin Viipurissa. Ja koska Viipuri ei ollut yliopistokaupunki, niin se oli enemmänkin tällainen niin kuin jotenkin yritysten ja kaupankäynnin keskittymä. Ehkä myös historiallisista syistä. Mutta sitten se on jotenkin, niin kuin siitä on sellaisia tarinoita, että se liittyy tavallaan myös viipurilaisten mentaliteettiin silloin niin kuin 20- ja 30-luvulla. Että laulut kertoo Viipurista ja siitä, mitä siellä oltiin iloisia ja mitä siellä juhlittiin ja oltiin onnellisia ja niin edespäin. Et paljon tämmöistä nostalgiaa kyllä liittyy kaupunkiin. Ja se on mun mielestä kiinnostavaa, että miten me nykyään sit katsotaan vaikka näitä rakennuksia ja sitä paikkaa, miten se on ikään kuin semmoinen niin kuin menetetty menneisyys. Niin se on ehkä semmoinen, mikä nousee tietyllä tavalla tulee täältä taustalta esiin ja varmaan mun opastuksessa myös. Sitten mennään näihin kohteisiin. Eli aloitetaan tästä vuoden 1909 vähän niin kuin käännekohdasta hänen urallaan. Eli ensinnäkin Uno Uberg oli semmoinen arkkitehti, että hänen uransa ei jotenkin niin kuin, se ei edennyt tai niin kuin, liikkunut siis arkkitehtikilpailujen kautta oikeastaan ollenkaan. Hänen menestyksensä arkkitehtikilpailuissa oli aika vaatimatonta, mutta koska hän oli niin tämmöinen niin kuin sosiaalinen ihminen ja tunsi Viipurin hirveän hyvin, niin siis hän on niin kuin ollut yksinkertaisesti niin hyvin verkostoitunut liike-elämän kanssa Viipurissa, että hän sai toimeksiantoja. Ja ensimmäinen niistä oli ensimmäinen, kun hän oli palannut Viipuriin vuonna 1906 ja perustanut Carl Axel Guldenin kanssa tämän arkkitehtitoimiston, niin heidän päätyönsä on Hackmannin talo, eli tuommoiselle paikalliselle viipurilaiselle vähän niin kuin kauppaneuvokselle, siis menestyksekkäille bisneksmiehelle suunniteltu talo, jossa on sitten alakerrassa tässä näitä Hackmannin toimistotiloja ja sitten toisessa kerroksessa tämän Hackmannin kaupunkiasunto. Ja se ei olekaan sitten mikään ihan vaatimaton asunto, että tässä näkyy esimerkiksi tässä toisen kerroksen kuvassa, että on tämmöinen 14-huoneinen asunto.
Ja sitten ehkä tästä tyylisuunnasta piti sanoa, että tässä on nyt ehkä vähän sinne, ihan vähän sinne kansallisromantiikkaan sellainen viittaus, että tässä on tätä luonnonkiveä tässä julkisivussa. Ja sitten kuitenkin oikeastaan tämä sisäkoristelu tai tämä sisätilat, esimerkiksi tässä on tämä poroskäytä, mikä johtaa niihin konttoritiloihin, niin että tämä on ehkä enemmän sitten semmoista, että ei oikeastaan kansallisromanttista, koska ei tässä ole semmoisia piirteitä. Että toi tumma marmori ja sitten tämä lasimaalaus, mikä on täällä taustalla, mikä muistuttaa sitten Hackmannin historiasta laivanvarustajana, niin ne on ehkä sitten semmoisia, mitkä tästä nousee esiin. Mutta vuosi 1909 oli sellainen käännekohta Uhlbergin elämässä muutenkin, koska hän avioitui hänen ensimmäisen vaimonsa Majun kanssa, ja he saivat ensimmäisen lapsensa Kirsin tänä vuonna. Ja sitten tämä Hackmannin uran käännekohta tapahtui myös tavallaan, että hänen lähti ura nousuun tämän myötä. Ja hän sai sitten tästä ikään kuin jatkona monia suuria toimeksiantoja sitten Viipurissa. Niin tämä on kyllä ollut sellainen merkittävä vuositalainen uralla. Sitten on toinen tämmöinen toimeksianto, eli Yhdyspankin ja Lehtovaaran rakennus, ja siis nimenomaan ehkä tunnetaan tuosta vanhasta Lehtovaaran ravintolasta, joka toimii tämän rakennuksen alakerrassa silloin vuoteen 1939 asti. Ja tämä on vähän tämmöinen, tämä on nyt tätä Uno Uhlbergin alkuperäistä sitä vanhan tyylin rakennus. Tämä on tämmöinen tuolla on tuolla taustalla tuo vanha Yhdyspankin rakennus, johon hän suunnitteli tämmöisen pienen lisäosan, mikä näkyy tuossa etualalla. Ja sitten tämä uudisrakennus kokonaan, mikä on tuossa sitten vieressä. Niin tämä onkin aika kiinnostavaa, koska tämä ei nyt just tämä, että tosi tämmöinen eurooppalainen Art Nouveau-henkinen. Että tästä voisi melkein sanoa, että tässä on nämä suuret ikkunapinnat, aika tuommoista herkkää koristeluaihetta ja sitten nuo ympyräkoristeet, niin vähän semmoista belgialaista Art Nouveauta tämä rakennus oikeastaan. Eli ei todellakaan mikään kansallisromanttinen taas kerran. Ja sitten tässä näkyy tässä julkisivussa noi kantavat rakenteet on näkyvissä ja niin poispäin. Ja toi koristelu on tosi tommoinen abstrakti ja jotenkin eurooppalainen. Et itse asiassa tässä kuvassa näkyy paremmin näiden kahden vanhan ja uuden rakennuksen välissä oleva porttikongi, mikä on tommonen venetsialaistyyppinen toi holvikaari siinä. Ja tämähän on siis nyt, se mitä mä haluan tästä ehkä osoittaa, niin siis tämä rakennus, siis nämä on kaikki olemassa nämä rakennukset, mitä me tässä esitellään, mutta nämä on hirveän eri kunnossa kuin mitä, osa on ainakin hirveän eri kunnossa kuin mitä alun perin. Eli tässä on nyt tämä luonnos on 30-luvulta ja tämä osoittaa ehkä sen, että miten Uno Uhlberg ei ollut ainakaan ujo siis muuttamaan omia vanhoja projekteja ja rakennuksia, siis suunnittelemaan muutostöitä niihin, koska tämähän on tosi erinäköinen kuin tuo alkuperäinen. Ja tämä on itse asiassa sen näköinen, miltä se nykyään vähän näyttääkin tuo rakennus, koska sitä Uno Uhlberg suunnitteli kyllä siis 40-luvulla sitten, kun jatkosodan aikana Viipuri vallattiin takaisin vähäksi aikaa, niin Uno Uhlberg suunnitteli tätä jälleenrakennusta, siis todella paljon laittoi paukkuja siihen, että miten Viipuriin voitaisiin jälleen rakentaa, ja hänellä oli sellainen kokonaiskuva siitä. Niin mitkään niistä suunnitelmista ei toteutunut tietenkään, mutta sitten jostain syystä tuo rakennus on aika tavalla sen näköinen nykyään, mikä se tässä piirustuksessa, tämä on siis 30-luvulta, niin on. Et mä voisin itse asiassa näyttää, että tässä voitaisiin siinä ruudussa näkyvässä kuvassa katsoa sitä, että se on aika tavalla muuttunut kyllä, että ei ole kyllä tunnistettavissa siihen verrattuna tuohon alkuperäiseen Art Nouveau-henkiseen rakennukseen. Että nämä on vähän vaihtelevassa kunnossa kyllä nykyään nämä rakennukset. Siellä osa on pidetty paremmin ja osa sitten jostain syystä vähän ehkä huonommin. Meillä ei ole nyt ihan aikaa katsoa näitä kaikkia, mutta siis Uhlberg suunnitteli paljon noita pankkirakennuksia. Niin tässä on tämä Kauppapankki ja Kiinteistö Oy Karjala, jotka on kaksi tämmöistä rakennusta, jotka valmistuivat sitten kanssa. Ne joiden myötä tuli vähän tämmöinen urbaanimpi Viipuri. Ja se on aika hieno tuo Kauppapankin sali, katsokaa jos näette kuvia jostain, mutta mennään eteenpäin. Ja sitten tullaankin tosiaan tähän Viipurin, joka on nykyään ton Viipurilinnan ohella aikamoinen Viipurin symboli, eli pyöreä torni. Ja ehkä tästä huomaankin tästä planssista, mä en tiedä näkyykö se siinä nyt kokonaan, mutta että nämä on leikattu vähän näiden rakennusten muotoon, nämä meidän kohteet.
Ja Viipurin, joku voi ajatella nyt, että mitä pyöreä torni tekee tässä, että sehän on keskiaikainen rakennus, että mitä tekemistä silloin Uno Ullbergin kanssa. No, Viipurin tämä pyöreä torni oli siis hylättynä ollut tällöin, toi Ullberg teki siis vuonna 1919 siitä mittauspiirustukset. Eli se oli siis ollut tyhjillään ja huonossa kunnossa ja Ullberg meni sinne ja niin kuin, tarkkaan mittasi sen, että minkälaisen käyttöön se saataisiin. Tässähän itse asiassa näkyy myös toi, että siellä on niin kuin paksuimmillaan 4-metriset noi seinät siellä alakerrassa. Tässä on ehkä taustalla siis se, mä haluaisin jotenkin sitä, ei voi tarpeeksi korostaa, että Uno Ullberg tosiaan, siis hän ajatteli tällainen niin kuin, vähän niin kuin rakennussuojelun kannalta jo semmoisena aikana, jolloin rakennussuojelusta ei ollut vielä muuten tietoakaan mitenkään virallisesti. Että sehän on vasta 60- ja 70-luvulla niin kuin tullut ajattelutapa tietyllä tavalla. Niin Ullberg halusi nimenomaan säilyttää niin kuin Viipurissakin semmoisia niin kuin vanhoja maamerkkejä, että ne oli niin kuin aika olennaisia sen kaupungin niin kuin identiteetille ja sellaiselle jotenkin tunnelmalle siellä. Et kun hän oli lapsena viettänyt aikaa siinä Viipurin vanhassa kaupungissa ja leikkinyt linnan läheisyydessä. Ja se linnahan on toinen tällainen, että nythän se on just peruskorjattu sellainen vitivalkoinen kaunis julkisivu siinä. Niin nämä on tosiaan semmoisia, mitkä niinku pitää tavallaan sen kaupungin jotenkin semmoisena hahmotettavana. Niin tämä on aika olennainen osa, että voi tietyllä tavalla sanoa, että Uno Ullbergillä oli kyllä niin kuin aika paljon vaikutusta siihen, että miten Viipurin vaikka keskiaikaista keskustaa on säilynyt. Ja tässä näkyy sitten tosiaan tätä niin kuin kauppatorin ympäristö ja tuon pyöreän tornin kunto silloin sitten restauroinnin jälkeen. Ja sitten näitä saleja täällä, että sinnehän tuli sitten tosi suosittu ravintola sinne yläkertaan ja se pääsali, niin sanottu Vaasasali, niin se oli sitten tuonne juhlapaikka, jossa muun muassa tässä viimeisessä kuvassa nyt näkyy, niin siinä on Uno Ullbergin omat 50-vuotis syntymäpäivät sitten. Ja tätä tultiin sitten, tämä oli vähän semmoinen niin kuin valtiovierailuiden paikkakin, että sinne on tullut sitten Ruotsin kuningas ja Viron presidentti käymään katsomaan. Ja sitten on Pamppala. Eli tämä Pamppalahan on siis asuintalorakennus, joka oli itse asiassa Uno Ullbergin oma asunto sijaitsi kanssa täällä. Ja todennäköisesti jossain tässä kohtaa näistä kerroksista. Tämä on aika hieno tämmöinen rivitalo, joka sitten suunniteltiin Etelävallin paikalle. Eli tässä on näkyy tätä 1700-lukulaista kivipiirrosta tästä kaupungista, mitä Ullberg suunnitteli tai tarkasteli aika paljon silloin. Niin tästähän näkyy nyt tavallaan toi Viipurin kaupungin profiili, toi siluetti. Niin se oli oikeastaan se lähtökohta tässäkin, että kun tämä tuli tänne Etelävalliin, tänne niin kuin Eteläsataman puolelle, niin tarkoitus oli se, että se ei rikkoisi sitä kaupungin niin kuin identiteettiä, sitä visuaalista jotenkin sitä siluettia sieltä mereltä päin, että ne kirkontornit ja kellotornit näkyisi edelleen korkeimpana ja sitten nämä niin kuin uudet rakennukset pysyisivät vähän matalampina myös. Ja tässähän näkyy sitten tässä toisessa kuvassa, niin, että se on tämmöinen vähän niin kuin rivitalo, mutta että jokaisella näillä 4 osalla siinä rivitalossa on selvä identiteetti, että ne on varmaan ollut niin kuin julkisivuiltaan eri värisiä ja nyt on siirrytty vähän tähän klassisen puolelle. Eli tässä näkyy, että julkisivu on aika tämmöinen tasainen, niin kuin jotenkin pelkistetty ja sitten tämmöisiä niin kuin pieniä klassisia elementtejä, vähän tuommoista pylväs elementtiä on tavallaan tullut siihen mukaan. Ja Pamppala, toi nimihän tulee siis siitä, että tämä sijaitsee semmoisella paikalla siinä Etelävallissa, jossa on ollut semmoinen torni aikoinaan siinä vanhassa muurissa nimeltä Pamppala. Niin tässäkin tulee ehkä se Ullbergin tämä historiakiinnostus ja tavallaan se niin kuin Viipurin rakastaminen mukaan siinä, että hän halusi niin kuin, paitsi että näissä rakennuksissa ja siinä kaupungin niin kuin visuaalisessa identiteetissä, niin hän halusi tuoda myös sitä vanhaa nimistöä mukaan ja esille, koska Viipuri on siis iänikuinen kaupunki, että se on ollut todella pitkään siellä, niin sitä myötä ehkä tullut mukaan siihen. Ja sitten nyt voitaisiin näytössä näkyvässä kuvassa nyt niin verrata vähän itse asiassa, että miltä Pamppala näyttää nykyään. Et mä en tiedä miten se nyt onkin, ei ole ehkä ihan niin hyvässä kunnossa, tälleen nätisti sanottuna. Ja siinä on vähän niin kuin muotokin muuttunut, että siellä ei itse asiassa ole noita katon esimerkiksi, noita kattoikkunarakennelmia. Että joko ne on tuhoutunut tai sitten niin kuin poistettu jostain syystä. Eli vähän erinäköinen nykyään, mutta olemassa oleva rakennus kyllä ja ilmeisesti käytössä. Tämän Pamppalan jälkeen meillä on vielä pari kohdetta, mitä me voitaisiin katsoa, eli on tuo taidemuseo, joka on vähän niin kuin pääkohde, ja sitten yksi Helsingin kohde kanssa. Niin siirrytään vielä eteenpäin, jos
seuraatte mukana. Tässä on meidän nyt sitten vähän niin kuin pääkohde itse asiassa tässä näyttelyssä, tai mun mielestä ehkä tämä nyt oppaan omaa tämmöistä myös, että tämä on aika vaikuttava, siis Viipurin taidemuseo, joka on kyllä niin kuin Viipurissa ehkä se Uhlbergin jotenkin näyttävin kokonaisuus. Tässä on siis todella nyt, jos puhuttiin siitä, että Uhlberg on niin liikkunut tavallaan eri näiden aikakausien läpi tai tämmöisten tyylisuuntien läpi, niin nyt tullaan todella niin sen klassismin kautta sitten niin modernismiin. Tämä on vähän semmoinen fuusio itse asiassa tämä lopullinen taidemuseorakennus niin klassismista ja modernismista, niin varhaisesta modernismista. Että tässä alkuperäisessä niin piirustuksessa näkyy, että se on todella tommoinen, siellä on niin päätykolmio ja sitten toi pylväikkö ja noi portaat nousee siihen. Ja se on hyvin symmetrinen. Ihan niin kuin, siis suoraan niin kuin jostain kreikkalaisissa temppeleissä on tällaisia kokonaisuuksia. Mutta se lopullinen rakennus itse asiassa, ehkä se näkyy tästä niin kuin kaavapiirroksesta jotenkin paremmin, eli tuossa näkyy ne portaat, mistä tullaan suoraan, mutta sitten se rakennus onkin vähän vinksautettu, että se rakennus ei olekaan symmetrisesti niihin portaisiin niin kuin kohdistettuna. Eli se tarkoittaa sitä, että kun tullaan täältä portaista täältä kaupungilta päin ja noustaan kohti tuota museorakennusta, niin sitä ei niin kuin hahmotakaan vielä kokonaan sitä rakennusta. Eli siinä on tavallaan tämä niin kuin tämmöinen dramaturgia tai draama tietyllä tavalla, että noustaan ja viritytään kohti sitä taidekokemusta tietyllä tavalla. Sillähän on pitkät perinteet siis niin kuin taidemuseoilla just täällä portailla nousemisella ja ei mitenkään sattumaa esimerkiksi Kiasmassa on edelleen se luiska, vaikka Kiasma onkin rakennettu tietyllä tavalla niin kuin katutasolle muuten. Mutta tässä huomataan nyt se, että tämä ei ole niin klassistinen pelkästään enää ehkä tämä rakennus, että kun tätä lähestyy täältä, niin on ne suuret valkoiset seinäpinnat ilman mitään ikkunoita ja pelkästään noin tosi pelkistetyt pylväät. Niin tämä on todella menossa vähän sitä niin modernismia kohtaan. Ja sitten kun pääsee tuonne portista sisään, niin sieltä aukeaa tuonne viuhkamainen sisäpiha, josta onkin sitten niin ton päädyn pylväikön läpi ihan uskomaton näköala sinne Kauasmerelle ja tuonne pieni vesiaihe siinä. Eli todella niin kuin dramaattinen ja näyttävä kokonaisuus. Ja jos ja kun käytte Viipurissa, niin käykää ihmeessä katsomassa tätä rakennusta. Tämä on nimittäin siis tosi hyvässä kunnossa. Tämä oli siis Neuvostoliiton aikaan joku vähän niin kuin se oli niin kuin virastokäytössä ja vähän silleen niin kuin unohdettuna, mutta nyt viimeisen vähän yli 10 vuoden ajan niin tässä on ollut Eremitaasin, eli tämän pietarilaisen taidemuseon sivuhaara. Eli se on taidemuseon käytössä ja siis todella hyvässä kunnossa. Eli siellä kannattaa käydä. Ja tähän on sitten Uhlberg suunnitellut itse asiassa mukaan tommosen kasemattikahvilan. Eli tätä ei koskaan rakennettu. Tämä oli niinku siis tarkoitus tulla semmoiseen pienen vanhan ampumamonttuun, koska tämä koko taidemuseo sijaitsee semmoisella kukkulalla, joka on tuon Pantsarilahden bastionin, eli sen vanhan keskiaikaisen niin kuin linnoituksen, joka on sitten niin kuin semmoisena kumpuna enää siellä olemassa, niin sen päälle rakennettu. Siellä on semmoinen vanha ampumakuoppa, johon tämä kasemattikahvila olisi tarkoitus tulla sinne meren suuntaan, mutta sitä ei sitten koskaan rakennettu. Se oli vähän tämmöinen pilkesilmäkulmassa suunniteltu kiva lisä tähän. Ja sitten tässä viimeisessä kuvassa näkyy ehkä kokonaisuudessaan sitä bastionin päälle rakennettua kokonaisuutta, jonka ympärille sitten tuli muitakin, että siinä oli Pietarin Paavallin seurakunnan rakennus ja muuta siinä ympärillä. Mutta todella niin kuin siis vaikuttava kokonaisuus ja tämmöinen tässä itse asiassa sijaitsee siis tässä rakennuksessa tuon taidemuseon, tai sijaitsi sen taidemuseon lisäksi Viipurin taidekoulu, jossa Uhlberg itsekin oli aikaisemmin siis opettanut. Eli koska hän oli siis todella verrava piirtäjä ja hän oli opiskellut siinä Viipurin taidekoulussa 12-vuotiaasta asti silloin, kun se perustettiin. Itse asiassa samaan aikaan Hugo Simbergin kanssa, joka on tämä suomalainen symbolisti, taidemaalari. Niin, hän oli opiskellut siellä ja sitten muutettuaan takaisin Helsingistä Viipuriin, niin hän opetti siellä siis useamman vuoden. Eli hyvin tämmöinen niin kuin läheinen suhde tähän rakennukseen ja se varmaan selittää myös sitä, että miten tästä on tullut näin niin kuin tavallaan sellainen tunteisiin vetoava kokonaisuus jotenkin. Tätähän suunniteltiin moneen eri paikkaan itse asiassa niin kuin alun perin, mutta sitten se päätyi tähän paikkaan ja tämä on todella niin kuin tämä paikan tuntemus tavallaan arkkitehdiltä tässä kokonaisuudessa. Niin sen ehkä siitä saa ehkä kiinni sitten vasta kun käy siellä ja siksi suosittelen sitä todella. Mutta tässä on nyt taidemuseo. Sitten viimeinen kohde, mitä vielä katsotaan lyhyesti, niin on Helsingissä. Eli niille, jotka Helsingissä asuu tai on käynyt, niin en tiedä, oletteko huomannut, tämä on vähän ehkä silleen, jotenkin niin kuin, osa tietää ja osa ei.
eli Bensafin talo, joka sijaitsee siis Esplanadin päässä, siinä ihan Svenska Teatterin vieressä. Niin tähän liittyy ensinnäkin sellainen tarina, että kuten mä sanoin, niin Uhlberg oli siis tosi taitava verkostoitumaan elinkeinoelämän kanssa. Ja tämäkin projekti on lähtenyt siis sellaisesta, että hän oli itse asiassa matkalla Viipurista Helsinkiin ja sitten istui tämän liikemies Wilhelm Bensamin viereen junassa. Ja he jutteli ja sitten ennen kuin juna oli Helsingissä, niin he oli sopinut tämän talon suunnittelusta ja rakentamisesta. Eli että aikamoinen tämmöinen niin näin niitä töitä saadaan ilmeisesti sitten, että hän olisi suostuttelevainen henkilö ja vakuuttava. Ja tämä rakennushan on siis todella hieno. Ja tämä on todella, siis tämä on ehkä semmoinen, miten arkkitehtonisesti monet ei ehkä osaa arvostaa, että se on tonttina todella hankala, semmoinen pitkulaisen mallinen. Ja siinä yhdistyy kaksi erilaista kaavan linjaa. Eli siinä tulee tavallaan se Etelä-Esplanadin linja ja sitten Boulevardihan ei ole siis suoraan kohdassa samaan suuntaan, vaan se tulee vähän sillä vinottain, niin ne yhdistyy tämän tontin kohdalla tietyllä tavalla. Jos muistatte, jos tiedätte minkälainen paikka se on, niin se on aika vaikea suunniteltava loppujen lopuksi. Niin Uhlberg siis suunnitteli siihen todella tarkkaan. Tämä on kiinnostava kohde sikäli, että meillä on museon kokoelmissa tästä paljon erilaisia versioita ja miten hän on massoitellut sitä, että minkälaisia massoja tulee suhteessa tuohon kattolinjaan, vierekkäisiin rakennuksiin ja muuta. Ja tämähän on nyt sitten todella, ollaan jo hyvin pitkälti modernismissa, niin kuin näette, että mihin tässä on päädytty, niin ei ole enää tietoakaan klassismista tietyllä tavalla tässä. Eli niin kuin nyt näkyy ehkä näissä luonnoksissa siinä, niin siinä on Uhlberg on tehnyt tosi erilaisia tämmöisiä aukotussuunnitelmia, että miten se vaikuttaa, että minkälaisia, sitä sanotaan arkkitehtuurissa aukotukseksi, että suunnitellaan ikään kuin ikkunan paikat siihen rakennukseen ja ovet ja muuta. Niin sehän vaikuttaa ihan hirveästi siihen, että minkälainen rakennus siitä tulee. Eli tämä on tässä näkyy, tämä on aika harvinainen kokoelma tietyllä tavalla näitä luonnoksia tämmöisestä vanhasta rakennuksesta, että minkälaisia eri versioita siitä on esimerkiksi ollut. Ja tähän hän sitten päätyy, eli tässä nyt sitten tähän on suunniteltu ikkunoiden ton rivistön lisäksi sitten, niin nämä valolaitoksethan on alun perin suunniteltu mukaan tähän rakennukseen, eli ne on osa tätä kokonaisuutta. Että kyllä tämä on sellainen tietynlainen taidonnäyte vaikealle tontille, vaikeaseen paikkaan hyvin istutetusta rakennuksesta. Jopa niin hyvin, että siis minä, joka on Helsingissä nyt 10 vuotta asunut, niin mä vaan, että ai se talo, että se jotenkin solahtaa sinne ihmeen hyvin siihen paikkaan. Ja sisältähän siellä on jäljelläkin vielä aika paljon itse asiassa sitä alkuperäistä. Eli tämmöistä modernistista interiööriä. Eli tämmöinen on sitten Bensafin talo Helsingissä. Ja tässä oli meidän siis virtuaalikierros tältä erää. Tosi kiva, kun seurasitte loppuun asti. Mä olin teidän museo-oppaanne Aapo. Ja jos pääsette, niin tulkaa kesällä 2020 katsomaan tätä näyttelyä, kun museot on auki. Kiitos kaikille ja hyvää päivänjatkoa.